Mitäs täällä tapahtuu? Täällä on poliisia ja ambulanssia paikalla. Oi oi oi, tää näyttää vähän ikävämmältä tapaukselta tämä. Ettei vaan olisi käynyt kellekään ikävästi. Sitä ei koskaan tiedä, koska se itselle tapahtuu vastaavanlainen tilanne, kun on meinaa sen verran riskialtista hommaa liikkua tuolla mopolla, että saa olla jatkuvasti varovainen. On kyllä hyvännäköistä rautaa, mutta kun vauhtia on tarpeeksi, niin ei se meinaa sitten enää suojele. Siellä on auto ihan ympäri kokonaan. Aika hyvin noi autojen runkorakenteet kuitenkin on säilynyt vielä ihan ehjänä, että ei tässä ilmeisesti henkilövahinkoja ole päässyt käymään. Oi, ei kai toi on vaan mopo-onnettomuus, kun siellä on meinaan yksi mopokin paikan päällä. Nää on aina ikäviä tilanteita. Tämmöiset tilanteet muistuttaa sitten aina itseäänkin siitä, kuinka herkästi se voi se onnettomuus siellä sitten aina tapahtua, että aina malttia liikenteessä. Tää ei oo kovin semmonen risteys, missä hirveästi ihmiset pääsis käyttämään liiemmälti ylinopeuksia, mutta jotenkin tää tilanne nyt vaan on sitten riistäytynyt tässä käsistä ja tässä on päässyt tällä tavalla tapahtua, että auto on mennyt ihan ympäri ja täällä on poliisit ohjaamassa liikennettä, että kaikilla olisi turvallista kulkea. Eikä siellä nyt vain ole ketään tuolla sisällä mahdollisesti. En mä usko, että kun ei tässä mitenkään kauheasti kiirettä noita pitämään. Tai sitten se tilanne on sellainen, että siellä mahdollisesti henkilö on autettu jo siihen tilaan, että mahdollisesti sitten harkitaan sitä, että kuinka tämä ajoneuvo tullaan kääntämään tästä ympäri, että se ei aiheutu sitten enempää lisävahinkoja. Tässä ruvetaan nyt työntämään sitten näitä ajoneuvoja pois tästä liikenneväyliltä, jotta saadaan nämä kulkukelpoisiksi. Kyllähän ne noi autot tietenkin, autothan on autot ja ennen kaikkea veronmaksajat, jotka niin ovat nämä kulkuyhteydet tänne veroeuroillaan kustantaneet, niin heillehän näistä väylistä on tehty varsin käyttökelpoisia. Mutta nyt kun on tullut enemmän niin kuin näkökantaa tähän, miten tämä mopoilijana tämä elämä täällä liikenteessä sujuu, niin on tullut tämmöisiä uusia aspekteja, jotka on omiaan tuonut niin kuin valottamaan lisää sitä liikennesilmää ihan toisella tavalla kuin autoillessa tuolla liikenteessä on tapahtunut. Että kyllä se tekee ihan terveellistä on nähdä jokaiselta näkökannalta sitä liikennettä, eikä niin pelkästään vain autoilijan näkökannasta. Siellä kuitenkin vielä selika vielä kulkee. Siinä etupään tukirakenteet on säilynyt sen verran ehjänä, että sitä voidaan näin miesvoimissa liikuttaa. Tässä hyvin paljastuu nämä turvarakenteet, kuinka Opelissakin sivutörmäyssuojat mahdollisesti ainakaan tähän nyt kameraan ei näy, että ne olisi lauana. Ilmeisesti tässä nyt aletaan kääntämään tätä ajoneuvoa. Sekin tapahtuu niin kuin ihan miesvoimin. Sehän on hyvä, että palomiehillä ja poliiseilla on kunto kohdallaan, nimittäin jos tämmöinen tietoliikennepulliainen yrittäisi tuollaista autoa kääntää, niin kyllä siinä ainakin meikäläisen kohdalla niin on yleensä tarvittu sitten jonkinnäköisiä väkirissoja ja taljoja, joilla se homma hoituu. Tässähän on hyvänä esimerkkinä, kun se lada siellä metsässä, niin käännettiin. Tarkennetaan vähän. No niin, nyt se lähtee siitä kääntymään. Olispa mullakin metsässä tämmöisiä riuskoja palomies avustajia, ei tarvitsisi aina niihin taljoihin ja vinttureihin turvautua.
Se on nimittäin aina täytyy hakea joku semmoinen puu siitä vierestä, mihin sen taljan voi helposti laittaa kiinni. Tässäkin nähdään, ei ole sitä tilannetta tietenkään voinut ennakkoon niin kuin katsoa, että mihin kohtaan se auto niin kuin pysähtyy, jos sitä tarvii siitä alkaa kääntelemään. Onhan siellä toi ratissa oleva törmäyssuoja, niin tietenkin lauennut. Täällä poliisit ottavat omia kuviaan ja tämä tulee sitten dokumentoiduksi YouTubeen. Siellä levitetään tuota imeytysainetta, sahan purua, että tuo öljy. Se on nimittäin paha. Se on nimittäin paha. Mä itse omakohtaisesti sain kokea sen, kuinka nimittäin toi öljy on sitten mopoilijalle. Se on todella iljettävä aine, kun se siellä pyörän alla niin vähentää sitä kitkaa ja se pitää saada kyllä tarkkaan pois. Tääkin on semmoinen risteys, että tuolta nyt jollain mopolla tullaan. Tää öljyläikkä sattuu sitten tähän kohdalle, niin kyllä se miehen kaataa. Tässä on meillä yksi toinen mopoilija. Kysytään häneltä, että onko hän mahdollisesti törmännyt tällaisia öljyläikkiä. Onko sulla hei mitään omakohtaisia kokemuksia? Onko sä koskaan törmännyt tommoseen öljyläikkään tuolla, mihin olisi sitten voinut periaatteessa kaatua? Ei oo tää mopoilija. Tää on sen verran nuorempaa sorttia. Saattaa olla ihan tämmönen onnettomuustilannekin. Aika uusi tapaus, että sana ja sit menee mahdollisesti lukko. Tiedätkö, tästä ei kuitenkaan ilmeisesti henkilövahinkoja päässyt tapahtumaan. Oliko se silminnäkijä? Joo. Mistä toi Opeli mahdollisesti tuli tuolta? Opeli. Eli Opeli tuli tuolta Alamäestä. Ja sitten Celica, tuliko se sitten tästä? Celica tuli sitten tästä suunnasta tuolta tuon poliisiauton takaa. Eli siinähän onko tässä minkäännäköisiä? No kolmiohan tuolla Opelilla on ollut kolmio tuolla. Opeli on ollut siinä tilanteessa väistämisvelvollinen, että... Tää on paha paikka, kun on usein kolari. No Opeli ei sitten kaikessa huolimatta nähnyt sitten tuota Celicaa, kun se tuli tuolta, että siinä on tapahtunut kolari. Vietiinkö tästä sitten ihmisiä mahdollisesti? Vietiinkö tästä ketään tuonne jatkohoitoon? Ei. Ambulanssilla? Ei. Et täällä on vielä noi kuljettajat, onks ne he tuolla sitten mahdollisesti? Mut hei, tämmöstä täällä aina silloin tällöin tapahtuu, eikä näille voi mitään, että aina kannattais noi kolmiot, niinku, ne pitäis katsoa tuolla tarkkaan, että ettei sitten jää huomaamatta ja tilanne on sitten tän näköistä. Et täs nyt onneksi vaan sitten niinku peltivahinkoja tuli, tietenkin se saattaa pikkusen riipasta, että jos oli uusikin auto, niin harmittaa, mutta sehän on sitten vakuutusyhtiöiden päänsärky, että kellestä korvausta annetaan. Kyllä muistakin ihan hyvin, mä oon ollut tuolla pelastuslaitoksella hommissa, että siellä oli tosiaan se, jos haluatte katsoa tätä tempputyövideoita, mä en tiedä minkä takia mua ei sitten päästy esimerkiksi näihin lakasuhommiin, että multakin, menepä siellä tyylikkään näköinen skootteri. Mutta se pärisee toi skootteri. Nykyään pitää olla sähköä ja ihan hiljasta, ei saa vehkeä mitään pärinää. Aika pian tää tilanne on niin kuin ohi, että jos mä itsekin olisin pari minuuttia aikaisemmin ollut tässä tilanteessa, niin mä olisin satunnaisesti ehkä voinut nähdä miten tää tilanne tähän syntyi ja olisin voinut antaa jo vaikka jonkinnäköisen todisteen lausunnon. Mut mennään katsoa noita vahinkoja, mitä tuonne Celicaan on mahdollisesti tullut. Pidetään palomiehet tekemään tänne tärkeää työtä, että saadaan nämä kulkuväylät selviksi. Siinä on tosiaan, tämä on tämmöinen sporttimalli. Eli tämä on ollut se oikea syytön osapuoli. Mutta minähän en sitä tietenkään voi heti kertoa, kun en pääse tutkimaan poliisien pöytäkirjoja, että mikä tässä on tilanne, mutta ainakin noin alustavasti vaikutti siltä, että Celicalla nyt on tiedossa sitten, tämä on sen verran uusi malli, peltivauriot on sen näköisiä, että tämä menee lunastukseen, että Celican omistajalla olisi nyt tiedossa sitten kohta pikapuoliin uudempi malli sitten vakuutusyhtiön kustantamana. Sen sijaan, kun tämä...